sitä, että se pitäisi olla enemmän niinku näin. Niin, silleen sun näkyy enemmän varten. Nyt me voidaan, täällä oli... Aloitetaanko? Joo, se on jo päällä. Moro! Moro! Me ollaan Iina ja Meri. Iina Ja Meri. Me ollaan tällä hetkellä Nicaraguassa. Popojassa. Matkustettu on nyt 6 viikkoa. 6-7 viikkoa. Ja reissuaikaa on vielä toukokuun loppuun asti. Ja suunnitelmia ei ole yhtään. En tiedä mihin menemme täältä tai tiedä mistä tultiinkaan. Mutta Meksiko on yksi vaihtoehto, koska siellä on kuulemma ihan älyttömän hyvää ruokaa. näkee tästä kumminkin, että meillä on aikamoinen energiapula. Niin että mihin mä ei ruoan perässä menisi. Joo, mutta siis kaikkien maiden läpi ajateltiin mennä bussilla ylös tai alaspäin, mutta ehkä ylöspäin. Suunta kumminkin aina pitää olla ylöspäin. Niin joo. Sinne niin. Tätä ennen ollaan oltu Costa Ricassa kuukausi. Oltiin siellä keskellä viidakkoa vapaaehtoishommissa kuukausi ja sitten on lähdetty vähän reissaamaan sen jälkeen. Joo. Ja ei kai mitään. Semmonen homma.